Hei ja lämpimästi tervetuloa kaikille meidän teehetkeen. Mervi ja Tiinan teehetkeen tänään. Ja meillä on tänään ihana vieras, Mia. Lämpimästi tervetuloa mukaan. Kiitos Tiina. Ihana olla täällä. Kiva, kun... Kiitos Tiina. Kiitos. Tervetuloa. Tervetuloa. Kiitos. Meillä on tänään vähän tämmöinen erilaisempi aihe, jota ollaan tietysti jo joskus aina vähän sivuttukin sitä näissä meidän teehetkissä, mutta tänään puhutaan vähän traumoista ja siitä miten ne on niin kuin vaikuttanut meidän elämään, mutta miten me ollaan kuitenkin eteenpäinkin päästy niissä asioissa. Ja mielellään otetaan teiltä kysymyksiä, mitä teille nousee, ja laittakaa siellä chattiin niitä, niin lueskellaan täällä, mutta lämpimästi tervetuloa kaikille. Haluaisitko sä, Mervi, muutaman sanan tässä? Sanon muutaman sanan. Me lähdetään puhumaan traumoista. Traumoista. Meillä kaikilla on traumoja, isompia tai pienempiä traumoja. Traumojen kanssa esille tuleminen voi tuntua aika pelottavalta, hyvin intiimiltä, hyvin hävettävältä jopa. Usein siihen liittyy jopa syyllisyyttä. Eli jos siellä ruudun takana, jos mikään näistä, mitä me puhutaan, meillä on tietysti 3 naista ja 3 eri tarinaa, niin jos mikään resonoi, niin älä kainostele. Ihan voit laittaa chattiin ihan kysymyksen, jos sulle tulee kysyttävää. Eli pitemmittä puheitta, hypätäänkö suoraan asiaan vai jatkanko traumasta puhumista? Mä jos sen verran selvitän trauma, että mikä trauma niin kuin on, että miten se katsotaan terapeuttisella puolella, niin traumahan on, koska traumat on hyvin henkilökohtaisia. Se, mikä on traumaattinen tapahtuma yhdelle ihmiselle, niin ei toisella ihmisellä tunnu yhtään missään. Meille tässä on, että miten meille tulee niin kuin persoona on, että jotkut toiset on herkempiä kuin toiset, eli tämän takia me ei voida koskaan verrata sitä, mitä esimerkiksi mulle on tapahtunut. Mä en voi verrata siihen, mitä sulle on tapahtunut, koska me lähdetään ihan erilaisista lähtökohdista, eli erilaiset persoonat ja erilainen. Se vaikuttaa myös hyvin paljon stressin sietokykyyn ja paljon erilaisia asioita, mutta trauma on jotain sellaista, joka tosiaan se voi olla hyvin pienikin asia, voi jättää trauman etenkin lapsille silloin, kun lapset ei ymmärrä, mistä on kysymys. Ja lapsen tunteet ei ole kehittynyt vielä samalle tasolle, ajattelu on kehittynyt samalle tasolle kuin aikuisella, niin hyvin pienikin asia voi jättää niin sanotun traumajäljen. Ja nämähän on tietysti niitä, jotka sitten pitkäaikaisesti vaikuttavat, kun ne jäävät elimistöön. Trauma ei ole pelkästään niin kuin joku sellainen asia, mikä meillä on mielessä, vaan trauma on tunnekehossa ja trauma on myös somaattisesti ihan kehossa. Eli puhutaan sellaisista kuin muistijäljet. Ja tietysti menneiden elämien regressioterapeuttina, niin minun täytyy nyt tässä vaiheessa sanoa, että meillä on myös menneistä elämistä tulevia traumejen muistijälkiä. Eli kaikki ei aina ole tässä elämässä, mutta nyt tänä iltana me pysytään tässä elämässä. Eli ei oteta menneitä elämiä, koska sitten siitä tulee vähän liian paljon. Mutta mikä mulle tekee sen verran, jos mä vielä sanon menneistä elämistä sen, että mikä tekee mielenkiintoista mun työstä on se, että millä tavalla mä pääsen vertaamaan sitä, että mitä meillä on tapahtunut tässä nykyisessä elämässä ja mitä kenties on sitten tapahtunut siellä menneisyydessä, missä on niiden linkki. Se on mielenkiintoista työtä, erittäin mielenkiintoista. Mutta traumoista on paljon, markkinoilla hyviä kirjoja on, traumoista puhutaan tällä hetkellä hyvin paljon. Mervi, vähän sun mikrofoni pätkii. Eikö se kuuluuko nyt paremmin? Joo. Niin mun täytyy olla tässä vähän lähempänä, että sä kuulet, tai sitten mä laitan täältä tämän mötikön tähän. Joo, laita mötikön. Joo, se jotenkin aina väliin vähän hävisi. Niin, anteeksi, jatka vaan, ole hyvä. Okei. Mä ajattelin, että jos teitä ei haittaa, niin mulla on nimittäin mikki tässä tällä tavalla. Niin mun täytyy, täällä on tämmöinen
studiomikki, niin se on sitten vähän täytyy lähemmäksi sitä ottaa. Huudelkaa vaan, jos tuntuu, että ääni katoaa, niin mä hivutan sitä vieläkin vähän lähemmäksi. Okei, eli hypätäänkö suoraan asiaan? Joo, ja vielä tuohon, niin kuin sä puhuitkin, niin näin energiahoitajana ja kouluttajana, niin mä oon kanssa tässä vuosien aikaa huomannut, että ne traumat, kun ne on eri kehokerroksissa, ne on meidän, sekä sinne just niin kuin sanoit, tunnet kehossa, ne on myös siellä meidän fyysisessä kehossa, että sitten jo siellä henkikehossakin. Eli niitä, kun lähdetään niitä traumaja hoitamaan, niin me hoidetaan niin kuin hirveän monta eri meidän energiakerrosta silloin. Ja sitä lähdetään, että se onko sitä sipulia kuoris, että se ei ole niin vaan niin kuin yksiselitteisesti, että se on siellä mielen alueella, vaan se on se niin kuin koko keho, koska me ollaan kuitenkin fibroakustinen kokonaisuus, niin kyllä se on joka paikassa. Esimerkki kuin se, että mä inhosin koulussa ihan valtavasti esitelmiä. Luokan edessä seisomista. Se oli mulle, se oli traumaattista. Mä traumatisoiduin siitä niin paljon, että mä siitä jäi niin isot jännitystilat ja se koko asetelma itsessään oli sellainen, että aina kun piti tehdä joku esitelmä luokan edessä, niin meni ihan niin, että monta yötä meni niin, että ei saanut nukuttua kunnolla ja ihan, että meinasi ihan pyörtyä sinne luokan eteen. Ja nämä on tietysti sellaisia, jotka sitten jää, eli mistä meilläkin tulee hyvin usein tämä esiintymiskammo, esiintymispelko, se, että ääntä ei saa kuuluviin. Ja ääntä ei ehkä kenties saa kuuluviin edes sellaisissa tilanteissa, missä ei ole kovin paljon ihmisiä, jos täytyy sanoa jotain, mikä on itselle tärkeää. Eli se niin kuin tukehtuu tänne kurkkuun, ne sanat tukehtuu kurkkuun. Ja tämä on siellä taustalla hyvin usein on silloin, kun tullaan terapiaan niin, että on pelko puhumisesta niin kuin julkisissa tapahtumissa. Esimerkiksi pitää puhe tyttären ylioppilasjuhlissa tai häissä. Niin usein siellä taustalla saattaa olla ihan tällainen joku tapahtuma, joka juontaa juurensa kouluun. Ja sitä ei välttämättä muista edes tietoisen mielen tasolla. Eli kun nämä ei ole aina muistettavissa, eli ne voi lähteä nousemaan sieltä pintaan sitten myöhemmin, niin kuin miten Mia sulle kävi sinun tapauksessa. Eli meillä on niin paljon täällä alitajunnassa piilossa, poissa sitä, mitä me emme niin kuin me emme ehkä pysty käsittelemään, psyyken tasolla pysty käsittelemään ennen kuin sitten tulee se aika, että ne lähtee sieltä nousemaan. Yleensä henkinen herääminen on sellainen triggeri, mikä alkaa triggeröidä näitä traumoja, koska on hyvin tärkeää, että lähdetään käsittelemään pois kaikkea, mitä meillä on sinne piiloutunut ja hautaantunut ja niihin liittyviä, koska traumoihin liittyy aina tunteita. Se on tunnetyötä. Kyllä, ja se on yllättävää, miten ne on linkittyneitä sinne menneisiin elämiin. Myös mikä itselläni niin kuin on tuo koulukiusaustausta sieltä ala-asteelta, joka onneksi jäi tietysti siihen ala-asteelle, mutta se oli kuitenkin 6 vuotta pienelle ihmiselle, se on pitkä periodi ja se on vielä näin 52-vuotiaanakin, niin hyvin, hyvin vahvasti se kulkee mukana. Ja se kulkee mukana just siinä, että pelkää jäävänsä aina tietyissä ryhmissä ulkopuolelle, varsinkin jos on hirveän niin kuin rakas ryhmä tai sellainen, että se nostattaa niitä semmoisia edelleenkin pelkotunteita esiin ja ei niin kuin hirveän kovaa pelkoa, mutta se nousee sieltä, se kumpuaa sieltä ja se tietysti se, mikä lapsena sitten oppi, että hyväksytään sellaisena kuin on, koska ei ollut niin kuin mitään semmoista isoa syytä oikeastaan, minkä takia mä jouduin siihen koulukiusaukseen. Tai se ei ole ainakaan mulle vielä selvinnyt. Mä ymmärrän sen, että tietysti kun dysleksia oli lukihäiriö ja sitten vielä sairastuin teini-iässä essentiaaliseen vapinaan, niin ne on semmoisia totta kai, jotka niin kuin tuossa iässä
se on helppo ottaa sitten kiusattavakseen ja kiusauksen kohteeksi. Mutta se, niin kuin mikä siihen nuoruuteen jäi siitä, oli just se vahvan miellyttämisen tarve. Että sitä yritti niin kuin miellyttää ja sitten kun niitä ystäviäkin alkoi tulla sitten ja alkoi kasvaa siinä, niin se niin kuin, sitä yritti niitä ystäviä miellyttää todella paljon ja yritti aina tehdä heidän olonsa mahdollisimman hyväksi, jotta ei tule sitä, että jätetään ulkopuolelle. Ja se vielä huomaa tässäkin elämässä, tai tässä elämässä toki, mutta niin kuin tässä iässäkin se miellyttäminen välillä sieltä niin kuin nousee ja pitää itsensä oikein herätellä, että hei, että kyllä sä riität ihan tuollaisena kuin sä olet. Ja varsinkin tällä henkisellä puolella, kun tekee töitä, niin se on myös vähän ollut semmoinen, mistä ei ole viittinyt ihan hirveästi puhua, koska sillä isketään sua selkään takaisin. Se katsotaan, että no eikö sä nyt uskalla itse tehdä ja etkö sä ole sitä ja etkö sä ole tätä, kun ei siitä ole kysymys, vaan se on siitä kysymys, että haluaa tehdä toisten kanssa yhdessä, kun ei ole saanut sitä kokemusta lapsena tehdä yhdessä, niin sitä yhdessä tekemistä rakastaa. Mutta sitten myös, kun mä, Mervi, oli sun regressiossa, mentiin sinne hypnoosiin, niin mä ymmärsin sen, mikä niin kuin yhdisti sitä, että mistä se lähtee. Että jossakin edellisissä, ehkä elämissäkin, voi olla monessakin, niin mut on ajettu pois siitä yhteisöstä. Mä oon luultavasti tehnyt sitten jotain sellaista, käyttäytynyt sillä tavalla, että en ole enää ollut sopiva, tai sitten se on tämä minun noita puoleni tai joku muu, että mut on niin kuin ajettu pois. Eli se kumpuaa jo sieltä, se, että mut eristetään pois yhteisöstä ja ne on kyllä ollut sellaisia isoja niin kuin oppiläksyjä. Ja ne on edelleenkin, ainahan sitä hävettää vähän puhuakin tämmöisistä asioista vielä tässäkin iässä. Että näin ne on, mutta ne on niitä rehellisiä tunteita, joita meillä varmalla ihan monella meistä on. Ja se justi, mikä niin kuin traumaattisesti vielä nostaa pintaan, on juuri esimerkiksi toi essentiaalinen vapina, mikä mulla on. Välillä se on tosi kova mun käsissä se vapina, ja välillä se on vähän laimeempi. Mutta mä uskon, että sekin varmaan osalta tulee myös sieltä jostakin trauma, koska se on siinä koulukiusaamisen jälkeen vasta puhjennut silloin. No sehän on pikkuaivosairaus, mutta puhjennut, että koska eläimetkin, kun ne traumatisoitu, nehän alkaa tärisemään ja pakoja. Ne niin kuin sitä traumaa purkaa sillä tavalla. Nimenomaan ne purkaa sillä tarinalla pois sitä traumaa. Ja me ihmiset ei pysty tekemään sitä. Me ei tehdä sitä. Me ei mennä ja ravistella itseämme silloin, kun jotakin tapahtuu. Eli meille jää se sitten kehoon kiinni trauma hyvin herkästi. Tuo koulukiusaaminen on, kun se on niin paljon. Mulla koulukiusaaminen oli, joo, mua kiusattiin. Kyllä mua kiusattiin niin pitkään ennen kuin mä kasvoin riittävän pitkäksi, että mä pystyin katsomaan kiusaajia alaspäin. Sitten ei kukaan uskaltanut kiusata enää. Mutta kyllä mua kiusattiin ala-asteella, ja se jatkui sitten vielä isommassa koulussa se kiusaaminen. Ja kyllä siinä on se porukan ulkopuolelle jääminen ja se, miten joku ottaa sinut silmäntikuksi ja päättää, että hirveän kiva piilotella tuon laukkua ja hattua ja kenkiä ja lapasia ja mitä nyt sitten piiloteltiinkin sieltä. Ja sitten tytöillä, kun se on tytöillä sitten vielä enemmän sitten sellaista, että sitten kun on kaveriporukka, niin sitten ton kanssa ei voi olla. Ja sitten muut on niin kuin keskenään ja jätetään yksi ulkopuolelle. Ja sitten onkin seuraavalla viikolla, se onkin ihan oikein, että ollaan tuon kanssa. Että siellä oli yhdessä vaiheessa oli sitten vähän sellaisiakin tapahtumia oli, mutta ne jäi kyllä onneksi ihan aika nopeasti sitten pois, että mä löysin sitten tosi kivan kaveriporukan, joka sitten kesti ihan edelleen ollaan pitkässä matkassa ystäviä, että sillä tavalla löysin omat ihmiseni. Mutta joo, se kiusaaminen on traumatisoiva pienelle lapselle.
Joo, Mm. ne on isoja asioita, mutta niin on myös kaikki muutkin, mitä siellä perheen kodin sisällä tapahtuu. Mm. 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 Niin, meille suomalaisille varmaan aika monelle on lapsuuskodissa ollut alkoholisti vanhemmat sellainen asia, mikä on aiheuttanut traumaa samalla tavalla ehkä väkivalta, oli se sitten henkistä, fyysistä, emotionaalista väkivaltaa. Et mun lapsuuteen, tämä on sellainen asia, mistä mä huomaan, että on niin kuin edelleenkin hyvin vaikea puhua. Ehkä nyt helpompi sen takia, että mun isä on nyt myös siirtynyt tuonne toiselle puolelle, mutta mun äitihän oli alkoholisti. Ja mun lapsuuteni oli alkoholivärittämä ja äidin erittäin äm, epäarvaamattoman käytöksen värittämä. Siellä oli hyvin paljon turvattomuutta ja siellä äm, ehkä välttämättä koskaan ikinä ei syntynyt tällaista niin kuin syvää kiintymyssuhdetta äitiin. Mä olin enemmän niin kuin äitini huoltaja, että meillä oli niin päin se, että mä joudun pitämään äidistäni huolta, kun hän ei pystynyt pitämään huolta minusta, että siellä oli paljon alkoholia ja se on, se on trauma. Alkoholistiperheessä kasvaminen jättää leiman. Se jättää leiman. Että ainakin silloin teini-ikäisenä, niin mulla oli ihan koko ajan sellainen tunne, että ihan niin kuin mun selkään tai mun otsassa olisi ollut leima tai mun selässä olisi ollut leima, että milloin niin kuin, odotetaan vaan sitä, että kyllä se tuokin nyt menee tuosta ihan samaa rataa kuin se äitinsä meni, että siellä oli niin kuin se, että, niin kuin, että, ihan niin kuin, että ne odotukset oli niin alhaiset, että eihän niin kuin voi tapahtua yhtään mitään muuta. Että sellainen tunne mulla oli kasvaessani, sellainen tunne, että, että se oli niin kuin semmoinen häpeäpilkku, sitä se oli. Se oli häpeäpilkku, mikä oli otsaan laitettu. Ja, ja sen kanssa oikeastaan elämään opettelu on kestänyt ihan koko eliniän. Et oikeastaan vasta näin ihan viimeisen 10 vuoden aikana mä olen niin kuin aivan täysin hyväksynyt sen ja niin kuin antanut sen mennä. Että siellä oli pitkään, niin kuin on näitä tyypillisiä tunteita, että kun siellä on sitä epäoikeudenmukaisuutta, siellä on paljon häpeää, siellä on myös paljon vihaa. Et viha oli ehkä se tunne, mitä mä tunsin äitiäni kohtaan kaikista eniten. Että minkä takia hän ei voinut antaa mulle sellaista turvallista kasvuympäristöä, mikä lapselle pitäisi antaa. Ja sitten vasta vanhemmiten tietysti, kun on oman elämän tullut enemmän perspektiiviä, elämänkokemuksia, ymmärtänyt sen, että tietysti jokainen tekee sen, mitä pystyy, että ei voi tehdä. Jos ei ole resursseja, niin ei voi olla enempää. Eli mutta on vaikeita asioita, kun lähdetään ihan terapiankin, kun lähdetään näitä asioita selittämään. Ei välttämättä terapeutillakaan ei ole sitä kosketuspohjaa, että mikä, mikä tietysti auttaa, että jos sulla, ja nyt me mennään siihen haavoittunut parantaja käsitteeseen siihen, että minkä takia niin monesta tällaisesta vaikean lapsuuden ja vaikean elämän kokeneesta niin tulee sitten terapeutti tai ihmisten auttaja. Eli niin, mä olen, niin, ehkä on helpompi ymmärtää ihmisiä silloin, kun itse on kokenut myös jotakin. Joo, kyllä se justiin näin on. Että varsinkin näin niin kuin energiahoitajana, niin se auttaa ne omat kokemukset siinä ymmärtämään ja lukemaan myös ehkä sitä energiaakin siinä ihan eri tavalla, että pystyy pääsemään siihen emotionaaliseen leveliin sen hoidettavan kanssa. Se on tosi tärkeää, että vaikka olisi vähän erilaista, mutta silti sä tunnet
sen tuskaan Sä sieltä. otat empaattisena ihmisenä se tulee sieltä. Se pystyy niin kuin menemään sille samalle tasolle, se empaattinen taso on. Ja tietysti sit siellä on aina sitten se vaara, mikä siellä, mä ainakin omassa työssäni usein huomaan sen, että siellä on aina vaara sitten tietysti, että sä myös sitten ylivastuullisena empaatikkona sä otat kantaaksesi muiden ihmisten ongelmat, että sä yrität niin kuin, koska eihän kukaan muu ihminen voi meitä eheyttää eikä parantaa, vaan se täytyy lähteä meistä itsestämme. Eli sen, sen, sen rajan vetäminen myös siellä on hyvin tärkeää, etenkin jos itse tulee sellaisesta lähtökohdista, missä on se trauma aiheuttaa sitä miellyttämisen halua kenties. Sitten on vaikea sanoa ei ja haluaa, että kaikilla vaan on hyvä olla ja niin edelleen. Eli nämäkin on ollut sellaisia oppiläksyjä, joita on joutunut oppimaan, että todellakin ei ketään voi eheyttää väkisin. Ei voi. Eli sen täytyy lähteä ihmisestä itsestään sen halun eheytyä. Ja tämä on Suomen henkisellä kentällä on paljon nyt, on totta kai kulttuuritausta, mikä meillä on sotien takia ja meidän historian takia on se, että meillä on paljon ylisukupolvista traumaa myös. Eli nyt tuntuu ihan siltä, että meidän sukupolvit, että ainakin tällä hetkellä, jotka tuolla henkisellä kentällä on jo hyvin kiinnostuneita siitä, että miten pystyvät purkamaan näitä ylisukupolvisia traumoja. Ei pelkästään. Ja kuinka pitkälle meidän omat traumat itse edes on meidän omia traumoja. Vai toistammeko vaan sitä, mitä on tapahtunut meitä edeltävässä sukupolvessa, sitä edeltävässä sukupolvessa, eli koska sieltä ne tietyt toimintamallit ja ne kaikki siirtyy eteenpäin. Mitä sanoo Miia? No, Miia ja kuuntele. Joo, teitä on niin mukava kuunnella. Vaatii tosi paljon itseltä oman itsensä kohtaamista ja tavallaan niiden kipujensa kohtaamista, että voi sitten tunnetasolla kohdata myös toisia ihmisiä ja kenties olla avuksi sitten. Mitä sulle, Miia, tapahtui? Millä tavalla sun trauma lähti nousemaan sieltä? No, mulla lähti aikuisiällä nousemaan muistista, että mä oon siis lapsena joutunut kokemaan seksuaalisen hyväksikäytön ja se on blokkautunut mun muistista nyt ihan kokonaan niin kuin aikuisikään saakka siihen asti, kun mulla on ollut tarpeeksi sitä turvaa, sisäistä turvaa ja ulkoista turvaa, että mä pystyn tavallaan kohtaamaan niitä kipeitä asioita ja joku muu voi ottaa minusta sitten koppia, että 35-vuotiaana 3 lapsen äitinä, niin minulla alkoi sitten nousta terapian mentyä niin aika nopeasti tämä lapsuuden hyväksikäytön tarina niin muistista. Että tästä on semmoinen 7 vuotta, jonka aikana olen tässä työstänyt tätä asiaa monella tavalla joo, tämä on ollut kyllä mahtava matka tähän asti, että on saanut sitten päässyt siihen pisteeseen elämässä, että on saanut työstää näitä, koska se on ollut tavallaan semmoinen kokemus, että jotakin itsessä on aivan selvästi alla, mutta ei vaan niin kuin muista, että mitä. Tuo on ehkä on se yleisin, mitä mä kohtaan paljon työssäni, on se, että mulle tosiaan tulee asiakas, joka sanoo, että jotain on. Ja mulla on jotain. Joku blokkaa, en tiedä mikä. Joku blokkaa. Ja tosiaan kun meillä tässä meidän ajattelevassa mielessä ei ole kuin ihan pieni osa siitä, mitä me ollaan. Että meillä on niin valtava iso alitajunnan kapasiteetti on niin valtavan iso. Niin siellä voi olla hautautuneena. Mutta sitten tietysti kun ne lähtee ne muistot sitten nousemaan tuolla tavalla yllättäen, Miia, mikä sun ensireaktio oli? Kyllähän siinä sellainen romahdus tuli tavallaan, koska se todentui siinä vaiheessa, kun uskasin tämän asian kirjoittaa terapeutille, niin kävin silloin traumaterapiassa. Ja
tavallaan se oli semmoinen romahdus siinä, että toinen ihminen kuuli tämän asian ja uskoi minua, jolloin se oli pakko ottaa itsekin vakavissaan ja todesta, että näinkö on nyt sitten käynyt minulle. Ja sillä tavalla, että minulla oli aika pienet lapset vielä siinä vaiheessa, nuorin oli 1-vuotias, niin mieheni joutui aika paljon ottamaan sitten lapsista ja kodista vastuuta ja myöskin perheen taloudellisesta tilanteesta. Jäin sitten useammaksi vuodeksi kotiin sitten tätä asiaa käsittelemään. Haluatko sä vielä lisää avata sitä polkua, miten se lähti eteenpäin siitä? Siitä, Joo. Tästä hetkestä eteenpäin. Joo. Tosiaan pienet lapset, kun mulla oli, niin tavallaan heidän semmoinen avuttomuuden tunne, mikä heillä oli ja itku ja tällainen, että mä en voinut 3 lapselle olla yhtä aikaa kaikille auttamassa jollekin suksia ja alkaa jollekin antamassa maitoa ja jollekin näin, niin se oli semmoinen, mikä nosti tosi vahvoja ahdistuksen tunteita ja kuoleman pelkoa sisältä ulos ja se oli tosi hätäännyttävä tilanne itselle, koska en yhtään tiennyt, mistä ne tuli ja miten pystyn olemaan lasten äitinä ja näin. Ja se sitten lopulta oli se viimeinen niitti, joka ajoi sitten terapiaan, että nyt täytyy lähteä itselle hakemaan apua, että se oli niin kauhun tunteet nousi sisältä, että täytyy antaa niin sanotusti ohjakset jollekin toiselle. Sitten varmaan mulla on aina ollut semmoinen, että terapia varmaan sitten jossain kohtaa voi auttaa, jos mikään muu ei auta, että kun on tietysti miettinyt, että aikaisemminkin, että onko itsellä jotain sattunut nuorena ja näin, niin tästä se sitten oikeastaan lähti se eheytymisen polku, että toki jo ennen kuin nämä kokemukset nousi pintaan, niin lapset herätti tunteita itsessä ja sitten paljon niin kuin opettelinkin tunnistamaan tunteita kehossa, jotka ovat olleet tosi pysähdyksissä ja en ole ymmärtänyt itseäni, miksi käyttäydyn noin, kun jotakin tapahtuu ja että menee niin sanotusti pasmat sekaisin aivan pienestä, niin olen paljon joutunut opettelemaan, että miltä minusta tuntuu ja mikä tunne on mikäkin ja yrittämään niin kuin yhdistää sitä omaan kehoon, että se tavallaan se tunneyhteys kehossa on niin kuin poikki. Ja sehän on todella pelottava tunne, kun sitä ei ole sillä tavalla. Niin. Joo, 4 vuotta kävin sitten traumaterapiassa ja perhe on siinä tukenut tosi kovasti ja auttanut, että ilman heitä olisi kyllä tässä. Silleen on ollut ihana, että on saanut apua. Se on ja sen ainakin silloin itse kun koulukiusattuna olin, niin hirveästi niin kuin hain sitä syytä, että miksi mä olin. Mä niin kuin itseäni siitä syytin, että mitä mä tein väärin, että mua kiusattiin. Ja varmaan Mervi koki sen, että olisiko hän voinut olla erilainen tytär, että äiti ei olisi sitten käyttänyt alkoholia tai olisi sitä ollut, että niitä aina varmaan etitään niitä, niin oliko sulla, etsikö sä Mia itsestäsi niitä syitä siinä, että olisitko sä voinut ehkä jollakin tavalla jotain olla eri lailla, että ei olisi tätä käynyt? Tai... No todella vahvasti, että se tavallaan se tarina, vaikka se tuli ulos, niin kyllähän se jälkipyykki ja jälkiselvittely siinä on vienyt vuosia. Tosin siellä terapiassa, kun juttelin terapeutin kanssa, niin hän sanoi, että yleensä on niin kuin 10 vuosia, miten ihmisillä menee näiden tällaisten traumejen käsittely. Ja se oli mulle semmoinen, että eihän mulla ole 10 vuotta aikaa tullata tähän. Herra Jumala, mulla on pienet lapset ja sillä tavalla, että kyllä siinä tuli aika paljon semmoista taistelutahtoakin myös, että pari ensimmäistä vuotta niin vähän jankattiin asioita, mutta tosi nopeasti kuitenkin lähti tavallaan vähän aukenemaan ja on sillä tavalla tehnyt kyllä kehonikin kanssa tosi paljon töitä, että saisin sen kehoyhteyden takaisin ja ymmärtäisin itseäni, jolloin olisi sitten helpompi olla perheelle äiti ja puolisolle
vaimo ja näin. Mutta tosiaan se syyllisyys, kyllä, syyllisyys on kulkenut tosi paljon minun matkassa mukana, että oikeastaan ihan vasta nyt on saanut ehkä semmoisia aha-elämyksiä, että ehkä ne, ja tämäkin, että uskaltaa täällä, nyt olen siis ensimmäistä kertaa ihan omilla kasvoillani kertomassa täällä tätä tarinaani, että on pienemmissä osissa tässä 7 vuoden aikaan purkanut ja kertonut, jakanut tätä aina välillä eri tilaisuuksissa. Ja että tämä on mulle tosi merkityksellistä nyt olla täällä tänään teidän kanssa. Ja mutta tosiaan aika pitkät hännät niillä asioilla on, että se hyväksikäyttö, mitä minulle lapsena tapahtui, niin tavallaan, että se on kestänyt niin kuin tavallaan tänne asti niiden asioiden perkaaminen ja työhän niin kuin jatkuu koko ajan, että nämähän ovat asioita, jotka eivät sillä tavalla niin sanotusti valmistu koskaan, että kuuluvat ihmisyyteen, mutta siitä olen iloinen, että näille on kuitenkin mahdollista tehdä paljonkin. Ja syyllisyyden tunteet on tosi voimakkaita, että sitä työtä pitää kyllä tosi paljon niitä omia varjojaan kohdata. Ja se on raskasta ja energiaa vievää työtä. Mutta että helpottaa kuitenkin. On suunnattomasti helpottanut siitä alkuasetelmista. Joo, ehkä miten sä Mia sanoit tuosta, että kun vaan nousi niitä tuntemuksia eikä ollenkaan tiennyt, että minkä takia niin nousee jotain. Eli sieltä vaan niin kuin joku triggeröi ja sitten reagoi tietyllä tavalla eikä tiedä ollenkaan, että minkä takia niin tuossa nyt voisi sanoa, että kyllähän se niin kuin tieto voi lisätä tuskaa, mutta toisaalta sitten taas, että kun tietää, mistä on kysymys, niin sille voi tehdä jotain. Toinen vaihtoehto, jos olisi sitten se, että olisi koko elämän elänyt niin, että siellä olisi vaan ollut siellä koko ajan siellä alla jotain, joka pyrkii ulos, joka sillä tavalla niin kuin pulpahtelee aina silloin tällöin ja ei mitään ymmärrystä siitä, että minkä takia niin kuin käyttäytyy tietyllä tavalla tai minkä takia triggeröityy jostakin asioista, niin sekin on hyvin vaikeaa. Ehkä jos tuosta syyllisyydestä puhutaan, ehkä minua itseäni on ainakin hyvin paljon helpottanut se, että kun mä olen tiennyt, minkä takia mulla on ollut, niin kuin, minkä takia mä olen tuntenut tietyllä tavalla tai minkä takia mä olen triggeröitynyt niin kuin tietyistä tilanteista tai tietyistä ihmisistä. Esimerkiksi mulle humalassa olevat ihmiset on ihan, ne on sellaiset, silloin mulle tulee tämä fawn, eli tämä miellyttäminen, eli mä en juokse karkuun, mä en näyttele kuolluttaa, mä miellytän, mä pyrin miellyttämään, koska tämä tulee ihan selvästi sieltä lapsuudesta se, että täytyy miellyttää, pitää hyvällä tuulella, koska sitten jos ei ole hyvällä tuulella, niin sitten ei ole hyvä olla kenenkään, jos on huonolla tuulella. Eli mä menen edelleenkin ihan lukkoon silloin, jos on erittäin voimakkaasti päihtynyt ihminen. Mulla on heti se, että mä en voi olla siinä tilanteessa. Se nostaa ihan mulla kaiken pintaan. Ja tämä on ehkä hyvin vaikea asia ymmärtää sitten sellaisten ihmisten, jotka ei ole kokeneet alkoholistilapsuutta. Koska siellä tulee hyvin helposti, etenkin kaveriporukassa nuorempana olisi, että hei, mitä sä nyt olet tollanen, älä nyt viitti olla tollanen ja mikä sä nyt luulet olevassa niin poispäin. Ja ei oikein itsekään tiennyt, että minkä takia käyttäytyy niin, koska ei ollut vielä sitä ymmärrystä, mikä nyt on. Ja kai se syyllisyyden tunne sitten. Miksi mä oon tällainen? Miksi mä oon näin outo? Miksi meillä voi olla niin kuin muut on? Ja
ja helppo syyllistää itsensä. Todella helppo syyllistää itsensä. Joo, ja tuossa triggeröinnissä itse olen huomannut justiin se, mikä sulla niin on, tuo alkoholisti tekee sen, niin mulla on se, jos huomaa sitä kiusaamista, on se sitten vaikka sosiaalisessa mediassa tai muualla, niin se on semmoinen, mutta myös se, mikä on, kun tietysti lähtenyt sitten ajan mittaan se oma polku kasvamaan ja on oppinut ja lähtenyt se paraneminenkin siinä traumasta käyntiin, niin sitä kun on alkanut enemmän sitten seistä siinä omassa voimassa ja se juuri sakra sieltä oikein vahvistunut enemmän ja enemmän, niin se on myös mennyt vähän sen, ei ole osannut niin kuin hallita sitä ylilyöntiikään siinä, että sitä saattoi sit tosi nopeasti ottaa jonkun, jos joku lähti niin kuin neuvomaan tai auttamaan, enemmänkin ehkä joku lähti auttamaan, niin sitä otti niin kuin neuvona tai se, että älä se niin kuin, sä et sano, mitä mun pitää tehdä. Ja varsinkin mä itse asiassa tuossa justi oppilaille niin sanoin sitä, että mua edelleenkin triggeroi sana, sun täytyy tehdä. Että jos joku mulle sanoo, että sun täytyisi tehdä tällä tavalla tai tällä tavalla, niin se nostaa mulla heti niin kuin karvat pystyyn, että munhan ei täydy tehdä yhtään mitään. Ja se on justiin siinä, että koska sit se nostaa sellaisen oman trauman sieltä, että enkä mä riitäkään nyt tämmöisenä, mikä mä oon, että enkä mä teekään hyvin näitä asioita, että täytyykö mun sittenkin tehdä toisella tavalla. Ja se on jännä, miten ne semmoiset pienet juuri tuommoiset asiat, niin ne triggeröi siellä tosi nopeasti. Joo, mulla oli vähän samanlainen tietysti erilaiset kokemukset kuin sulla, Mia, mutta mä menin terapiaan ensimmäisen kerran, kun mun tytär syntyi, koska mulla oli ihan niin, että mä en millään osaa olla äiti. Mä en osaa olla äiti, että minkälainen on hyvä äiti, miten mun täytyy, ja se valtava vastuuntunto siitä, kun oli pieni lapsi, ja, ja totta kai myös halu toimia toisin, eli mitä tahansa mulla oli siellä lapsuudessa, sieltä oli tullut, niin en missään nimessä niin kuin halunnut sitten toistaa niitä, eli se oli mulla se ensimmäinen hetki, kun mä menin terapiaan. Mutta oikeastaan tämä koko henkinen kehitys, ihan siis kaikki, mitä sitten on tapahtunut sen jälkeen, niin on auttanut ihan valtavasti. Et ei pelkästään, että oikeastaan voisi sanoa, että mikä minua on auttanut kaikista eniten, niin on regressio. Ihan kaikista eniten. Eli jo ihan tämä mun äiti on sellainen iso hahmo mun elämässä, hyvin mystinen mysteerihahmo, jota mä en koskaan oppinut tuntemaan ollenkaan. Tietysti siellä on myös paljon sitä, että kun hän kuoli niin nuorena, hän kuoli väkivaltaisesti, mikä sekin oli sitten trauma, mikä oli sellainen asia, mistä mä en puhunut, siis en puhunut ollenkaan. Jos ihmiset kysyvät, että missä sun äiti tai mitä sun äidille tapahtui, niin sitten se on jotain. Nyt pätkii justiin se puhe. Nyt pätkii tässä. Joo. Niin, oli vaan joku niin kuin sairaus. Oli. Ja mutta siellä oli ne tunteet, kun ne jää sinne kiinni, ja sitten ne alkaa sieltä nousta pintaan, niin sitten oma elämäntilanne tietysti lähti nostamaan niitä pintaan myöhemmin. Ja regressiivisessä työssä sen ymmärtäminen, että mistä se tuli se valtava ahdistuksen tunne ja sellainen valtava ahdistus, mikä mulla oli sitten niin kuin suurin piirtein 20-30 vuotta mun äitini kuoleman jälkeen, kun mä menin takaisin sitten siinä regressiossa niihin hänen hautajaisiin ja kohtasin itseni siellä, sen 12-vuotiaan lapsen, joka ei oikeastaan edes ymmärtänyt, että mitä oli tapahtunut, niin se oli mulle se, mistä kaikki niin kuin lähti sitten oikeastaan niin kuin ihan kunnolla avautumaan. Eli henkinen kehitys on auttanut ihan valtavan paljon. Mikä sulla, Mia, on ollut terapian ohella sellainen, mikä on vienyt sua eteenpäin tai auttanut sua kohtamaan? Ehkä vienyt eteenpäin on ehkä väärä sana, koska
meillä kun on tällainen, että meidän täytyy aina selvitä kaikesta, että oli mikä tahansa, että joko se oli sitten läheisen menettäminen tai mikä tahansa, meidän täytyy aina selvitä siitä, päästä yli, vai mikä se on, mitä Suomessa käytetään se sana, mutta ehkä auttanut kohtaamaan noita vaikeita tunteita ja niin kuin, myös, miten mä sanoisin, kohtaamaan vaikeita tunteita ja onko liian paljon sanoa hyväksymään itsesi, hyväksymään sen lapsen, mille tehtiin väärin? Se on oikein hyvä sana ja sitähän tässä on halunnut tehdä näiden asioiden tultua ilmi, koska ne pienen lapsen pelot ja kauhun tunteet, mitkä on jäänyt sisään, jotka on sitten vaikuttanut elämän jokaisella osa-alueella, niin kyllä sitä on ollut kovin vahva halu ja tarve tehdä sille lapselle oikeutta. Että tavallaan se, että mistä mä oon jäänyt syyttämään ehkä itseäni, on se, että mä en ole uskaltanut puhua mun surusta. Ja niin kuin näyttää sitä herkkyyttä ja tunteita, mitä se on aiheuttanut. Että se on ollut mulle kyllä kaikkein eniten sellaista parantavaa, että olen uskaltanut itkeä ja puhua siitä pikkuhiljaa aina siinä omassa toipumisen tahdissa. Mutta myös hirmu tärkeää, että on kuunnellut niitä rajoja. Eihän ne aina, sehän on todella suuren opettelun takana oppia tuntemaan oman kehonsa rajoja omien tunteiden avulla, kun on kohdannut väkivaltaa. Ja minäkin tosiaan koin siis raiskauksen ollessani ala-asteella, että se on sillä tavalla jättänyt kehon jälkiä, niin joo, lähdin ehkä jonnekin muualle kuin mikä oli sun kysymys alun perin. Että. Niin, henkinen kehitys. Joo. Säkin olet henkinen ihminen. Kyllä. Niin. Minä vahvasti ehkä koen, että minun kohdalla tämä henkinen kehitys on aina näyttäytynyt niin kuin kehon tunteena ja tavallaan tutustumisena siihen omaan itseen ja omaan sydämeen, että tavallaan kun koen, että puolet elämästä on, tai tavallaan puolessa välissä elämää on saanut kokonaisen uuden selityksen tai tarinan sille omalle elämälle, miten se on mennytkin sieltä lapsuudesta lähtien, niin tavallaan se oma sydän ja siihen tutustuminen, että mitä ne on ne aidot tunteet siellä alla, että joo, tiettyjen tapahtumien takia koen ja tunnen näin ja se on ollut pelottavaa, mutta sitten tavallaan miten niitä omia tunteita kohtaamalla ja tekemällä töitä kehon kanssa on tehnyt tätä TRE-tärinää siitä lähtien, kun terapiaan menin, että useamman vuoden, joka on sitten myös auttanut vapauttamaan näitä tunteita. Ja kirjoitustyötä on tosi paljon tehnyt trauman tultua esille, että niin kuin ihan kirjoittanut päiväkirjoja kymmenittäin, että miksi tuntuu joltain ja minkä takia ja mikä siihen on triggeröinyt, että saisi niitä selityksiä, saisi niitä langanpäitä kiinni yhdistettyä, että tämä tilanne näin ja minkä takia sitten mahdollisesti keho voi reagoida tai minä reagoin ihan jotenkin ihmeellisellä tavalla, että niitä pikkuhiljaa on alkanut sitten saamaan kiinni niitä langanpäitä ja se terapia on myöskin auttanut siinä. Mutta henkinen kehitys ja tunteisiin tutustuminen on ollut tosi tärkeää. Joo, mä tuossa mietin kanssa aikaisemmin, että miten niin kuin lähinnä omalta kohdaltanikin myös sitä, että miten mulla ihan selvästi oli silloin vielä joskus 20 vuotta sitten, 15 vuotta sitten, niin ihan sellainen, ja olen kirjoittanutkin tai jonnekin, että mulla oli ihan sellainen tunne, että ihan niin kuin mä elin itseni vieressä. Että mä en ollut minussa, mutta mä niin kuin elin itseni vieressä. Että kun katsoo niitä aikoja, niin tuntuu ihan siltä, että
oliko siellä edes niin kuin sellaisia ihan oikeita aitoja tunteita. Et mä tiesin, että miten pitäisi tuntea, kun on onnellinen ja mitä pitäisi tuntea, kun on mitä nyt sitten onkin, mutta ainakin näin jälkeenpäin katsottuna, niin musta tuntui siltä, että ne ei ollut niin kuin, että ne oli niin kuin ajattelun tasolla enemmän ne tunteet kuin tunteiden tasolla. Ja tämän mä huomaan myös ihan asiakastyössä hyvin usein sen, että me usein ajatellaan tunteita, mutta me emme tunne tunteita. Ja niiden tunteiden tunteminen kumminkin se vaatii sen syvän hypyn sinne omaan itseen. Sinne ei haluta ehkä mennä sen takia, että se on aika syvä hyppy ja se voi olla myös hyvin ahdistavaa, että kun sieltä sitten lähtee niin kuin luvan kanssa nousemaan paljon niitä tunteita pois. Mutta mitä mulle on, ehkä mulle se kaikista suurin anti, mitä henkinen kehitys on mulle antanut, kaikki tämä tunnetyö ja energiatyö, kaikki mitä tämä on antanut mulle on se, että se lapsi, mikä siellä oli ja se viha, mitä mä tunsin siitä, että siitä lapselta riistettiin niin sanottu normaali lapsuus ja mitä se lapsi joutui näkemään ja kokemaan sellaista, mitä kenenkään lapsen ei pitäisi nähdä ja kokea. Se oli se viha, mitä mä tunsin pitkään ja se itsesääli ja se niin kuin oikeastaan sellainen, siinä on hyvin helppo jäädä. Koska sitä voi käyttää tekosyynä ihan vaikka mihin tahansa. Eli silläkin voi manipuloida ihmisiä ja tilanteita sillä tuntemuksella tai sillä itsesäälillä. Mutta kun uskaltaa vaan mennä ihan sinne syvälle, niin sieltä avautuu sieltä lähtee nousemaan se armollisuus oma itseä kohtaan. Ja ehkä se, että kun mä ensimmäistä kertaa ihan oikeasti istuin alas ja itkin niin kuin sitä omaa pientä lasta, sitä lasta, ja annoin sen surun tulla, että tämä on ihan oikeutettua, tämä on ihan oikein, että tässä ei ole mitään väärin ja mun ei tarvinnut syyttää ketään eikä tarvinnut tuntea vihaa, vaan ihan puhtaasti tunsin sen myötätunnon, sitä omaa pientä ihmistäni kohtaan, niin se oli mulle sellainen iso ratkaiseva tekijä, joka oikeastaan voi sanoa, että se muutti hyvin paljon, ihan auttoi. Ei sillä, mä en ole koskaan ollut että annetaan anteeksi muille ihmisille sen puolesta puhuja. Kuten tiedätte, niin minulla on aika paljonkin siitä sanottavaa, koska minua ärsyttää tämä henkisissä piireissä, tämä lällyttäminen, että aina pitää antaa anteeksi. Ja kun sä annat anteeksi sille ja kun sä annat anteeksi tälle, ei, kuulkaas, ei meillä tämä taivaaspaikkani aukene yhtä sen enempää, vaikka me annettaisiin anteeksi ihan kenelle tahansa. Kyllä se täytyy lähteä sieltä omasta itsestä. Meidän pitää mennä sinne omaan itseen. Ja tämä on vaikeinta. Se on kaikista vaikeinta. Ihan oikeasti. Mä huomasin, että mä olin taistellut sitä vastaan. Ja sen, että kun se omalle itselle anteeksi antaminen, se tarkoittaa sitä, että antaa sen itkun tulla. Ja ottaa sen pienen lapsen, jolle on tapahtunut niitä pahoja asioita. Ja hyväksyy sen. Hyväksyy sen, mitä on tapahtunut. Se on vaikeaa. Se on vaikeaa, koska eihän sitä menneisyyttä voi muuttaa, mutta ei me voida sitä vastaankaan tapella. Eli tämä oli se, mikä mun oma henkilökohtainen kokemukseni on. Eikä tämän takia mä puhun niin paljon siitä. Mua ärsyttää se anteeksi antaminen. Se on hyvä, kun sä puhut, koska sinun on pari vuotta tässä nyt ehtinyt tutustua. Ja itse asiassa sinä olit se, joka istutti tämän ajatuksen minulle, koska minun pitää anteeksi antaa minun hyväksikäyttäjälle. Niin, ei tarvii. Joo, ei tarvii. Ei tarvii. Mutta miettikää, miten syyllisyys on. Joo, minä olen vastuussa, koska se on minun keho, jolla ei pienenä ei ollut sitä tunneyhteyttä, että olisin voinut saada muita selityksiä. Ei kukaan aikuinen tiennyt tästä, mitä minulle tapahtui. En pystynyt sitä tuomaan julki, niin se jää. Ja
se on niin kauan, kunnes sitä puretaan ja tunnetaan pois. Niin. Mutta tosiaan tämä, että pitää antaa anteeksi, niin sieltä tulee se vaan se valtava syyllisyyden tunne sitten siitä, että minkä takia mä en pysty antamaan anteeksi. Ja joskus tämä syyllisyyden tunne on paljon pahempi kuin se, mitä itse asiassa on tapahtunut. Mutta nämä tunteet on kaikki sallittuja. Siis tästäkään ei saa tuntea syyllisyyttä. Nämä on kaikki tunteet sallittuja. Me käydään läpi nämä tunneskaalat. Niin kuin mä sanoin tuolla aikaisemmin, mä olin hyvin vihainen. Mä olin hyvin vihainen teini-ikäinen. Mä olin hyvin vihainen aikuinen. Koska mulla oli se viha. Mä olin tottunut, että kun sä olet riittävän vihainen, niin sehän on tietysti puolustus. Sehän on defenssimekanismi. Ihminen puolustaa siellä itseään, että on vihainen, koska se viha puolustaa sitä omaa herkkyyttä ja sitä omaa sitä häpeän sulkemaa, sitä mikä on siellä, mitä ei halua näyttää kenellekään. Joo, minäkin tunnistan tuon vihan, että kyllä sitä on ryöpynyt läheisten niskaan ja koko maailman niskaan ja itsehän siinä lopulta siitä sitten kärsii, että kyllä sen hyväksyntä on vaatinut todella paljon työtä, että minä saan olla vihainen. Saa olla vihainen. Vihainen lapsi ja tavallaan ehkä sitä myöten on pystynyt myös sitä armollisuutta saamaan ja kohtaamaan myös sitä surua ja nimenomaan, että sitä omaa syyllisyyttä saa purkaa pois, että tämäkin jotenkin, että puhun täällä näistä asioista, jotka koen tärkeäksi, on myös sitä surun vapauttamista ja että ei tarvitse jäädä syyllisyyteen kiinni. Kyllä me ollaan itsellemme se velkaa, se, että me ollaan itsellemme se velkaa. Joo, ja itse ainakin kanssa toi viha oli justiin se, että minkä kanssa painiskeli siinä. Ja mä muistan, että multa silloin aikoinaan kysyttiin, että mitäs jos tulisi ne alasteen kiusaajat sua nyt niin kuin aikuisena vastaan, tästä on jo jonkin aikaa, niin mua oikein hävetti, kun se ensimmäinen ajatus oli, että en tiedä mitä tapahtuisi, että saattaisi jopa tästä turpaa tai jotain muuta, vaikka en ole koskaan ketään lyönyt, mutta se tuli se vihaiseen sieltä ja ei missään tapauksessa tullut se, että antaisin anteeksi, vaan enemmän se, että mä laittaisin selkä seinää vasten, että mietitkö yhtään, vaikka olit kuinka lapsi silloin, niin mietitkö yhtään mitä teit ja mitä niin kuin kantaa mukanaan. Ja se oli, mutta se, että itse en ole koskaan sitten terapia mennyt, että mulle se puhuminen on ollut silloin aikoinaan tosi vaikeaa ja mä oon pitänyt kaikki sisälläni, mutta mä taas oon ollut sen luonteinen, että mun täytyy ensiksi oman pääni sisällä kaikki selvittää ennen kuin mä pystyn edes antamaan jotenkin järkevästi ulos sitä, mitä sisällä käy. Ja mä huomasin jo silloin niin kuin nuorempana iällä, että matkustelu oli mulle semmoinen, että toiset saattoi ehkä ajatella, että no okei, mä lähdin karkuun asioita, se ei ollut sitä, vaan mä kun pääsin pois siitä tietystä energiasta, mikä oli. Ja nyt sen itse huomaa, että se on just sitä energiaa ollut. Mä pääsin sitä energiakuplasta pois ihan jonnekin muualle. Kukaan ei tuntenut mua ja mä hirveästi yksin varsinkin matkustelin. Ja koko ikäni on tosi paljon muutenkin sen jälkeen jatkanut yksin matkustamista. Niin se on aina mulle se semmoinen niin kuin henkireikä ollut. Mä pääsen yksin jonnekin meren ääreen ja mä saan ne huoleni sinne merelle huutaa ja puhua. Ja se on ollut se mulle taas se semmoinen hyvinkin terapeuttinen. Ja tuossa aikojen saatossa mä huomasin sen sitten, kun mulla lähti mun oma se ydinperheen jäsenet sitten kuolemaan ja lopuksi jäin itsekin leskeksi siinä, niin ne teki aina sen, että aina kun joku kuolema tapahtui, mä lähdin aina toiselle puolelle maapalloa, jolloin sitten tulikin hyvin Havaijin-saaret ja Kauaa mulle toiseksi semmoiseksi sielunkodiksi oikein. Mutta se ei ollut sitä, että taaskaan lähti niin kuin karku, vaan se oli se mun terapeutti. Se oli se mä menen ihan jonnekin, mistä mä en tiedä mitään ja mä pääsen sinne meren ääreen ja se kaikki on, niin se on ollut mulle se kaikista suurin kuin itseni hiilaava energia, mikä on. Ja sen mä huomasin tuossa, kun mä pari vuotta sitten 50 täytin, niin mä muutin tänne Espoonlahteen. Mulla ei ole mitään hajua koko paikasta ollut, koska mä voin varmaan vuoden käyttää navigaattoria autossakin, että mä löysin pois täältä.
niin tänne meren ääreen kuitenkin. Eli mä kaipasin taas silloin, että niin kuin mä sanoinkin, mä olin asunut siellä 50 vuotta Pohjois-Helsingissä, missä nämä kaikki oli tapahtunut, ihan kaikki. Mm, Nämä mm, kaikki kiusaamiset ja kuolemat ja kaikki muut, niin se, että mä tein sen ratkaisun ja mä hyppäsin mm, kokonaan siitä pois ja tulin tänne. mm, Tämä on ollut mulle kanssa semmoinen mm, myös. Ja mm, tämä kaikki nämä, mitä niin kuin on tapahtunut, niitä negatiivisia, ne on aukaissut mulla niin paljon sitä mun tietoisuutta ja sitä mun henkistä polkua siinä. Mutta myös se, että mä oon uskaltanut yksin lähteä maailmalle ja mä oon mm, uskaltanut yksin niin kuin olla itseni kanssa, koska mä luulen, että se on aika monelle pelottavaa olla itse mm, itsensä kanssa näissä asioissa ja katsoa itseensä silmiin, mm, kuunnella itseensä. Että... mm, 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 mm. Totta, totta. Oman itsen kohtaaminen ei ole välttämättä ollenkaan miellyttävä asia. Moni juoksee omaa itseään karkuun koko elämänsä ajan. Tai sitten syö sitä pois tai juo sitä pois tai Mm. jollakin muulla tavalla yrittää olla kohtaamatta omaa itseään. Mm. Mm. Onko sulla, Mia, ollut jotain sellaisia niin kuin omia kikkoja, millä sä oot päässyt pois? Ootko sä uskaltanut olla itsesi kanssa näiden? Anteeksi, millä tavalla tarkoitat, että... Eli onko sulla ollut jotain, niin kuin mulla oli toi matkustaminen ja se, että mä oon Mm. yksin ja mä käyn yksin läpi, niin onko sulla ollut jotain, niin kuin, mikä on sulle ollut se semmoinen, millä sä oot itse itseäsi hoitanut? No tuosta tuli mieleen niin kuin oma lapsuus sillä tavalla, että kun mulla ei ollut turvallista aikuista, kuka olisi niin kuin nähnyt minun tuskan ja huomannut minusta, voinut kuulla sen, että mitä mulle on käynyt, niin mä löysin silloin semmoisen turvapaikan omasta sisimmästäni ja semmoista mielikuvitusmaailmasta, että mä luin paljon ja mä kävin luonnossa ja se antoi mulle tosi paljon niin kuin voimaa, että tavallaan olla siellä omien ajatusteni kanssa ja semmoinen vetäytyminen, yksinolo, niin se on kyllä tosi tuttua. Että toki se ei sitten siinä vaiheessa enää niin kuin aikuisiällä ehkä niin toiminutkaan, koska sitten se heijastui myös ehkä ihmissuhteisiin ja semmoiseen jotenkin semmoiseen omaan kotiinkin tietyllä tavalla, että samoja teemoja on käsitellyt tässä ihan viimekin vuosina, että mikä siinä on, että sieltä omasta kodista pitää aina lähteä pois tai jotakin tällaista, että oman kodinhan pitäisi olla semmoinen turvapaikka just, että samalla mä oon tässä toipumisen ajan niin rakentanut sitä kotia henkisyyden kautta omaan itseeni, mutta se on myös näkynyt aikaisemmin silloin, kun en ole ollut vielä traumasta tietoinen, niin siinä, että mä vetäydyn olemaan yksikseni ja siitä on saanut voimaa paljon, kun ei ole ollut ympärillä sitä turvaa sillä tavalla. Ja matkustelusta sillä tavalla, että on tavallaan vähän niin kuin, ehkä se elämän suunta on ollut hakuisessa tämän trauman takia, että en ole tiennyt minkälainen se minun elämäni on, koska tavallaan se trauma katkaisee sen yhteyden siihen sun historiaan, siihen sun lapsuuteen ja menneeseen, niin sitten tavallaan, että sä oot parikymppisenä, 30-vuotiaana aikuisena, yrität jotenkin tätä elämää suorittaa, koska niin kuuluu tehdä, ja sulla ei ole sitä tunneyhteyttä, että hei, mikäs mun tarina sieltä lapsuudesta asti on, että on niitä muistiaukkoja, ja ei ole tavallaan sellaista, niin ihan muistan tavallaan parikymppisenä havahtuneeni siihen, kun joku kysyy, että minkälainen sun lapsuus on ollut, niin sitten, että joo, ihan hyvä, mutta siellä on niitä aukkoja, että jotenkin semmoisia, jotka tietenkin on aiheuttanut siitä ahdistuksen tunteita, koska että pitäisihän ihmisellä olla joku elämäntarina, tai miten sun elämä on mennyt, tarina omasta itsestä selvillä sisällä, että niin tämmöisiä ajatuksia tuli tuosta. Mm.
Niin, ja mä ainakin omassa elämässäni on tehnyt todella paljon niin kuin valintoja, semmoisia valintoja, mitkä on olleet hyvin epäterveitä valintoja. Eli vääränlaisia ihmissuhteita ja, ja siellä on se traumatausta, se vahva semmoinen tietynlainen irrallisuus, minkä se trauma aiheuttaa, niin on ollut. Ja miellyttämisen halu ja halu niin kuin sopeutua, halu olla sitten tietynlainen. Että siellä on ollut paljon sitä, että ainakin tuo keski-iän kriisi, niin mulla oli hyvin pitkälti no, sieltä, kun tuli sitten tämä henkinen puoli, tuli sen mukana, että sitä, että mitä mä niin kuin ihan ja oikeasti itse haluan, että mitä minä haluan, että mikä se on se mun elämä ja mitä minä haluan, niin se elämä on ihan jakautunut sillä tavalla niin kuin kahteen, että on se elämä ennen ja sitten elämä jälkeen. Ja se elämä ennen se oli oikeastaan, voisi sanoa näin, että se oli selviytymistä, että se oli niiden traumojen kanssa elämistä ja selviytymistä. Jollakin tavalla niin kuin semmoisten tulipalojen sammuttelemista, koska sieltä koko ajan triggeröityi jotakin, koko ajan nousi pintaan jotakin. Ja ei oikein osaa olla semmoinen niin kuin tasainen, aikuinen. Ainakin mä en kokenut itseäni, että mä olisin ollut millään tavalla niin kuin aikuinen tai valmis aikuiseksi, että kun siellä oli niin paljon kaikenlaista. Ja myöskin sitten tietysti pelko siitä, että kun oikeastaan edes tiennyt, että mitä kaikkea siellä oli, että lähteä sitten niin kuin sitä selittämään ja selvittämään, niin sekin tuntui vaikealta. Mm. Joo, se on sitä. Ja niin kuin mitä Miakin tuossa puhuu siitä muistista, niin mulla se on itsellä ihan sama sieltä ala-asteelta, että mulla on ihan muutamia niin kuin kuvia sieltä, että se trauma on kuitenkin vienyt sieltä sitä muistijälkeä tosi paljon pois, että enemmän ne on niitä asioita, tietyt asiat on muistunut sieltä mieleen, mutta mitä niin kuin mulla silloin vanhemmat on kertonut, että miten asiat on ollut ja myöhemmin sitten on kuullutkin niitä asioita, mutta ja tullut tietoiseksi siihen. Ja sitten taas toi, että miten se sitten, varsinkin siinä kun lähti niin kuin, muuttui tytöstä naiseksi, kun lähdetään siihen 15, 16, 17 vuoden ikään, niin mä olin kanssa tosi niin kuin jotenkin vihainen nuori nainen silloin, tai mä vedin 0–100 tosi nopeasti, koska se oli sitä itsensä etsimistä, kun ei oikein tiennyt, että missä kohtaa mut hyväksytään ja miten mut hyväksytään, niin että voinko mä olla itseni vai pitäisikö mun olla jotain muuta, ja se teki ihan hirveän ristiriidan mun sisään. Kyllä, kyllä. Vaikuttiko sulla Mervi taas sitten toi niin kuin väkivalta ja alkoholismi siellä nuoruudessa sen, että sä nyt asut siellä Englannissa? Ähm, Kyllä siellä oli ihan sellainen irtiotto. Siellä oli elämässä iso käännekohta ja oli oikeastaan niin kuin, että oli niin kuin sillä tavalla, niin kuin, että oli niin kuin ihan pakko niin kuin lähteä jatkaa. Ähm, Ehkä se on se, mitä se hyvin hajanainen ja rikkonainen lapsuus aiheutti, niin on se suurin on se irrallisuuden tunne. Että kun todellakaan ei tuntenut kuuluvansa yhtään mihinkään. Mulla se helpotti sitä, että tätä muuttamista toiseen maahan. Öm, ja tietysti sitten kun tuli omat lapset ja oma, jo siinä vaiheessa oli jo vähän vanhempi, niin totta kai se, että sulla on se oma yksikkö, se oma, minkä sä haluat pitää turvassa ja haluat pitää heistä huolta, niin sekin on auttanut paljon. Ja ehkä kaikista eniten, mikä mulla on ollut se, että mun lapset todellakaan, niin heidän ei tarvitse niin kuin,
että pystyy niin kuin antamaan heille toisenlaisen lapsuuden. En tiedä sitten, miten hyvin olen siinä onnistunut, mutta kumminkin siellä on niin kuin taustalla se halu ollut. Tai ehkä eniten sitä, että ei halua siirtää niitä. Nyt jos puhutaan näistä ylisukupolvisista traumoista, että ei missään nimessä halua siirtää niitä eteenpäin, niin ehkä se on se suurin toive, että mitkä niistä ei sitten niin kuin jää heidän kannettavakseen. Pystyy itse puhdistamaan suurimman osan näistä ja että se oli sitten siinä. Se on tässä näin. Tätä ei enää jatketa seuraavalle sukupolvelle. Eikä se on kaikista tärkein. Joo. Mä Kyllä, voisin ja melkein... mulla, Joo, sano joo, vaan. tuli vaan mieleen tuosta Mervin jutusta vielä, että sama itsellä tietysti, kun tuli tämä oma tarina selville, niin tavallaan, että se on ihan valtavan pelottava asia, että mulla on myös tytär, jota haluan suojella vastaavalta. Että mitä mä äitinä voin tehdä siihen, niin totta kai on niin kuin vaan kohdata niitä omia kipuja, että voin sitten jossain vaiheessa vaikka näyttää esimerkkiä hänet kyllä näistä selviää. Ehdottomasti. Niin, mä tuosta kyllä ihan voin sanoa, että mä olen ollut aivan ylihuolehtiva ja niin kuin, ylisuojeleva vanhempi. Et sen se on jättänyt, kun on itse kokenut hyvin turvattoman lapsuuden, niin se on sitten kääntynyt niin kuin päinvastoin. Että vieläkin yritän huolehtia, vaikka lapset on jo aikuisia. Että mun on täytynyt ihan totutella siitä pois, siitä ylihuolehtivaisuudesta, ylivastuullisuudesta, ylihuolehtivaisuudesta. Kuulostaa tutulta. Ja ehkä siellä on aina, kyllä mä tonkin allekirjoitan, että se mieli kumminkin on aina heti ensimmäiseksi niin kuin ajattelee jotakin negatiivista. Että siellä on, että se niin kuin, kun sieltä on puuttunut se turva on puuttunut ja sieltä puuttuu niin paljon niitä, niin on hyvin vaikea luottaa siihen, että elämässä on turvaa. Ja tämä tulee hyvin helposti, on mulla ainakin tullut niin kuin lasten kanssa, että on niin kuin pitänyt varmistaa, että varmasti kaikki on turvassa ja niin edelleen ja niin edelleen ja niin edelleen. Eli sellaista, eli nimenomaan sitä niin kuin niiden tulipalojen sammuttelua, että sitä turvan luomista sinne, missä sitä turvaa ei ole ollut. Sen mä olen huomannut itsessäni, että se on mulle niin kuin ollut aina hyvin tärkeää. Kyllä. Täällä on Marjatta on laittanut tällä, että isäni oli alkoholisti, aiheutti pelkoa, korostettiin, että ei omaa pesää saa liata, vaikka koko pikkukaupunki hänet sen verran oli tunnettu. Tyttöluseolaisena kukaan ei päässyt kiusaamaan, koska meillä oli tiukka oma tyttärinki, siihen ei päässyt. Isäni säälin. Sunkin isä Marjatta just sitä sotien jälkeistä sukupolvea, traumatisoitunutta sukupolvea, niin kuin meidän kaikkien. Emme ole varmaan kaikki suurin piirtein samanikäisiä. No Mia, sä oot nuorempi. Joo, hieman. mutta joka tapauksessa niin siellä on niin paljon sitä traumaa. Toi alkoholi on Suomessa. Se on. Mä tulin tänne Englantiin, niin englantilaisethan käyttää alkoholia varmaan huomattavasti suomalaisia enemmän, mutta he käyttävät sitä eri tavalla. Täällä hyvin harvoin näkee, tietysti joissakin tilanteissa voi olla, että sitten jos on esimerkiksi joku jalkapalloturnaus tai joku tänne, niin siellä miehet sitten, jos on isompi miesporukka, niin saattaa olla hyvinkin humaltuneita, mutta se on erilainen tämä alkoholikulttuuri täällä. Eli täällä ei sillä tavalla, miehet on vähän näin, että jos sä olet niin kuin humalassa julkisella paikalla, niin se tarkoittaa sitä, että sä et ole tosi mies. Et sun täytyy silti olla niin kuin
ihan skarppi. Eli periaatteessa sun täytyy pystyä juomaan 10 pinttia olutta, mutta sä et saa olla juovuksissa. Sun täytyy olla silti. Eli ehkä tässä on syy, minkä takia mä tykkään asua Englannissa ja olla Englannissa. Että täällä on vähemmän sellaisia pelottavia tilanteita, mitä Suomessa aikoinaan oli, kun kävi yökerhoissa ja ulkona kävi nuorena naisena. Että joskus semmoisia, ja ehkä mullakin myös tuosta kiusaamista puheen ollen, niin silmätikuksi aika usein otettiin, koska mä oon kumminkin niin kuin tummempi väritykseltä, niin Tiina, säkin oot tummempi, mutta mulla on kumminkin aika mustat silmät, niin mä sitten niistä kuulin aina. Jossakin yökerhon eteisessä tai jossain saattoi olla joku humaltunut mies, joka sitten sanoi, että mitä sinä mulkoilet, mustalainen. Hyvin helposti tuli. Eli sekin oli aina siellä semmoinen vähän, että piti aina vähän varoa, että mihin kattoo ja ketä kattoo, että siitä tuli hyviäkkiä sanomista. Mikä näin jälkeenpäin ajatella on ihan hupsuhomma. Kattelee sitä, tämmöinen vaaleaverikkö suomalainen. Eikö vaan? Kyllä. Mutta nämä oli ihan sellaisia tilanteita, mitä tapahtui. Joo, kyllä niitä kaikkea on. Ja hei, jos teillä nyt nousee sieltä jotain kysymyksiä meille mieleen, niin kysykää ihmeessä tai jakakaa omaa tarinaa. Te olette niin hiljaa ollut siellä, että mielellään otetaan jotain vastaankin sieltä teiltä päin, ketkä tätä nyt tässä livessä on mukana. Jos vaan tulee jotakin, niin ihmeessä laittakaa sinne chattiin. Mä voisin vaikka tässä vaiheessa muutamalla sanalla kertoa siitä mun hyväksikäyttökokemuksesta, että mulla niin kuin varhaislapsuus oli itselläni tosi turvallinen. Että mä kasvoin semmoisessa pienessä rivitaloyhteisössä ja se oli tuttuja naapureita ja kavereita ja sillä tavalla ihana perhe ja pieni kaupunki Pohjois-Karjalassa ja se varhaislapsuus on tosi ihanana aikana jäänyt mieleen minulla. Että oikeastaan siinä sitten sillä tavalla, kun mä olin 6-vuotias, niin me muutettiin toiselle puolelle kaupunkia. Ja silloin niin kuin, siinä vaiheessa semmoinen suru, mikä mulla oli siitä muutosta, niin se jäi sillä tavalla kuulematta, että mä en ihan saanut siitä. Mulla oli kuitenkin tosi paljon surua sisällä siitä, että tutut ympäristöt vaihtui ja että mulla oli tosi tärkeää, että se tuttu luonto ja leikit ja kaikki tämmöinen. Ja sitten kun se vaihtuikin, niin oikeastaan kukaan ei tätä surua niin pystynyt minussa huomaamaan, mun äiti eikä isä. Ja sitten tämä hyväksikäyttö, niin tämä tapahtui mulle ala-asteella ihan ensimmäisillä luokilla, että mä olin iltapäiväkerhossa koulun jälkeen, jossa oli sitten tällainen aikuinen mies, joka ei kuulunut siihen henkilökuntaan, vaan hän oli niin kuin tämän kiinteistön niin kuin talonmies. Ja hän sitten oli 90-luvulla mukana lapsiryhmässäkin välillä ja hän oli tosi niin kuin sillä tavalla teki tuttavuutta ja halusi jotenkin minua huomioida siinä erityisesti ja hän oli aika ihmeellinen, välillä en ymmärtänyt häntä mutta kuitenkin sitä lapsena luottaa niin aikuisiin ja sitähän se lapsuus oikeastaan onkin, että aikuisten tukeen ja turvaan pitäisi pystyä luottamaan ja pikkuhiljaa siellä sitten alkoi iltapäivisin sellaiset leikit barbeilla ensimmäisenä ja sitten lopulta minun kehollani, että ne ei ollut semmoisia, ne oli tosi ikäviä ja pelottavia ja mulla ei ollut niille sanoja, mutta sitten tämä hyväksikäyttäjä tietysti, kun hän oli aikuinen, niin osasi selittää asiat aina parhaan päin tai jotain. Ja jossain kohtaa tuli sillä tavalla, mä pelkäsin tätä miestä ja aina piilouduin pöydän alle, että joutuisi hänen seuraansa. Ja mulla oli aina joku varasuunnitelma siinä, että mä juoksen karkuun tai menen jonkun tutun ja turvallisen aikuisen luokse ja näin. Ja sitten jossain kohtaa pelot kasvoi isommiksi ja mä yritin äidilleni kertoa tästä, että täällä on tämmöinen ihminen. Ja
ihminen, joka mua pelottaa. Ja mulla ei ole mitään sanoja, että jos mä oon 7-vuotias, niin ei ole mitään muuta kerrottavaa kuin, että tämä on pelottava tämä ihminen. Sitten siinä kävi niin, että mun äiti oli sattu olemaan varmaan huonolla tuulella tai joku tällä, että hän ei silloin oikein pystynyt ottaa ollenkaan vastaan mun tunteita ja kohtaamaan niitä. Ja hän jätti mut niinku itkemään ja vielä tämän miehen seuraan siellä iltapäiväkerhossa, että mä joudun tavallaan niinku hylätyksi, että äiti ei silleen puolustaisi. Tai uskoin lapsena, että hän ei niinku pysty mua oikein auttamaan. Ja silloin jotenkin niinku mullakin sydämen portit sulkeutuivat, että nyt mulla ei oikein ole mitään apuja. Tää on silleen, olin kuitenkin tosi peloissani tästä ihmisestä, vaikka en tiedä mitä hän mulle voisi tehdä tai pelätä, mutta pelkäsin vaan siis. Sitten jossain kohtaa niin kohtasin sen mun pelkoni sillä tavalla, että mä saan niin sanoa sille miehelle, uskaltaa sanoa sille miehelle, että en tykkää näistä asioista, mitä hän tekee, en halua tällaisia leikkejä enää. Ja kaiken mahdollisen rohkeuden kokosin itsestäni ja sitten uskalsin sanoa tämän asian hänelle. Ja se oli semmoinen voitonriemuinen hetki, että kun hän sitten jotenkin nyökkäsi siihen, että joo, asia selvä. Näin ja luulin, että siinä vaiheessa tämä asia olisi sitten takana päin ja kaikki niin kuin sillä tavalla, että tämmöiset ikävät leikit, mitä mun keholle tehtiin, niin loppus, mutta sitten tämä mies kerran sitten kutsui mut semmoiseen huoneeseen siellä koulurakennuksen ulkopuolella oli tämmöinen niin kuin huoltorakennus, jossa sitten hän halusi sitten näyttää minulle jotakin ja sitten lopulta huomasin olevani tilanteessa, jossa hän laittoi oven lukkoon ja sitten tämän jälkeen hän raiskasi minut. Että se oli semmoinen hetki, jossa sitten tavallaan minulla tavallaan se traumatisoituminen tapahtui ja en sitten saanut tähän tilanteeseen jälkikäteen apua. Niin tilanne jäi kehoon ja tunteet jäi kehoon. Mm. Mutta täytyy Mia sanoa, että sä oot tosi rohkea ollut, että sä tulet tällä tavalla avoimesti tämän mitä sulle tapahtui, mitä sulle tehtiin, että sä tulet tämän kanssa esiin. Ja mä tiedän, että tämä on vaatinut sulta, mutta samalla myös sä sanoit, että tämä on se, mitä sä haluat tehdä, että koet, että tämä eheyttää sinua, mutta hyvin rohkea. Kiitos. Kyllä tässä on miettinyt, että miksi tässä tavallaan on puhumassa tätä omaa tarinaa, niin kyllä sitä tietenkin tekee oman itsensä vuoksi. Mutta koska tiedän, miten pitkä matka se on ollut olla tässä pisteessä tänä päivänä, just tuossa mietin autolla ajaessa, että en olisi koskaan uskonut lapsena, että olen tätä asiaa näin kertomassa ja jakamassa, että on se niin iso suru ollut. Mutta ihana olla tässä ja tavallaan, että jos tässä joku voisi saada itselleen jotakin, niin joka on kenties samoista asioista kärsinyt tai epäilee, että jotakin on ollut, niin toivon, että tämä voisi antaa sitten voimaa ja toivoa. Mitä sä kehotat tekemään, että jos mikään sun tarinassa resonoi, niin mitä tulisi tehdä? Mikä on se, minne kannattaa ottaa yhteyttä? Miten lähteä liikkeelle? Jos haluaa keskusteluapua, niin varmaan oman kunnan mielenterveyspuolelta lähtisin itse, että totta kai itsekin on omalla polullaan, kun en ole mitään hoitokontakteja muuten pystynyt saamaan, niin on sitten ihan psykiatrisen sairaanhoitajan juttu sillä käynyt jonkun aikaa, että sitten on saanut lähetteen Kelan kustantamaan
terapiaan. Eli sillä tavalla, että Kelasta on saanut sitten tosi hyvin tähän traumaterapiaan apua. Että se on se minun polku ollut. Toki jos on siinä tilanteessa, että ei tiedä mitä tarvitsee, uskaltaako lähteä terapiaan, onko niin isoja asioita. Itsekin miettii sitä viimeisen asti oikeastaan, että no ehkä se terapia on se viimeisin vaihtoehto, koska myöskin ne pelot on aika isoja. Niin kuin luottaa ihmisiin, uskaltaa olla haavoittuvainen ja kohdata itseään jonkun toisen ihmisen seurassa, se on ihan valtavan suuri pelko. Mutta ehkä se, että minulla auttoi se, että mä aloin tutustumaan kirjallisuuden kautta sit omiin tunteisiin, ihan katsomaan kirjoista, että mikäkin tunne tarkoittaa, että Tara Lange ja tunteiden tikavut on mulla ollut semmoinen, jonka kautta on pari vuotta on sitä sanasta sanaan ja lausesta lauseen tankannut, että onko tämä nyt se, mikä minulla on nyt tunteena. Mutta että ihan, ja jos on mahdollisuutta edes jollekin avautua, sen ei tarvitse olla iso avautuminen, se voi olla tekstiviesti, mikä on se helpoin tapa, niin kuin se, että sä jollekin voit sanoa, että epäilyttää, että on jotakin, niin se auttaa kaikista eniten. Että kyllä se toinen ihminen ja toiselle ihmiselle puhuminen on niin kuin minut niin kuin pelastanut myös, että en minä tässä olisi, jos ei olisi muita ihmisiä maapallolla. Että kyllä niin kuin se, että toiset ihmiset on sun peilejä, niin se on niin kuin, ja ihmissuhteet, niin ne on ihan valtava voimavara. Että sitä olen surutta kyllä hyödyntänyt, että Joo, ei kenenkään ei tarvitse jäädä yksin. Oli mitä on ja eikä kenenkään tarvitse, niin kuin mä tuolla sanoin alussa, se, että traumat ne on jokaiselle niin henkilökohtaisesti tietysti, ja se mitä sulla on tapahtunut, niin on paljon, mutta meillä jokaisella on traumoja, erilaisia traumeja, joihin voisi pelkästään sanoa, että burnoutti, työuupumuskin on trauma. Se aiheuttaa jo trauma. Jos jatkuu pitkään monia vuosia, totta kai ilman muuta. Eli sen vertaistuen hakeminen ja asioista puhuminen. Se, että kaikista tärkeintä, että ei jää yksin itsensä kanssa ja ajattele, että on vaan jollakin tavalla viallinen maanantai-kappale. Koska siellä on niihin pahoihin tunteisiin ja niihin on aina joku syy. Siellä on joku syy. Ei ne kumpua ihmisestä niin kuin ilman mitään. Niin siellä on tarina. Siellä on tarina. Ja kannattaa löytää joku väylä, että voi alkaa puhua niistä tunteista ja päästä kosketukseen oman itsen kanssa. Joo, täällä Marjatta kysyy Mialta, että missä oli opettaja kautta terveydenhoitaja? Etkö luottanut heihin? Hän on itse erityisopettaja, niin kyselee tätä asiaa ystävällisesti. Joo. No varmaan silloin 90-luvulla niin ehkä oli minulla opettaja ja oli terveydenhoitaja. Terveydenhoitaja olisi ehkä ollut silloin semmoinen, mä muistan miettineeni, että hänelle ehkä voisin sanoa, että olin siinä uskossa, että terveydenhoitaja voisi niin kuin auttaa. Mutta minulla ei myöskään ollut sitten tälle raiskaukselle ehkä sanoja, että mä en tiennyt, mitä mulle tapahtui. Ihan yksinkertainen asia, että ei missään, niin kuin, kun tänä päivänä näistä asioista puhutaan enemmän ja mediassa on enemmän, lapset saa tietoa, nuoretkin lapset saa tietoa. Sana raiskaus on jo niin paljon tutumpi, paljon pienemmille kuin silloin, mutta minäkin olin ykkös-kakkosluokalla, niin ei mulla ollut. Muistan, että mä sain kirjastokortin, kun mä olin ykkösluokalla, ja mä yritin kirjaston seiniltä etsiä, että onko jotakin, joka selittäisi mulle nämä asiat, että mitä nämä on, että mulla olisi sanat, mitä mä voisin kertoa mun äidille. Että se on tosi semmoista surullista, että ehkä mä olisin ehkä mä olisin pystynyt sanomaan, jos mä olisin osannut sanoittaa. Kyllä musta oli sitä rohkeutta silleen,
jos monesti mä törmäsin siihen, että mä en osaa kuvailla tätä asiaa. Mä oon vaan sanonut tunteiden kielellä, että mua pelottaa tämä ihminen. Ja et ehkä sitten, jos olisi ollut sellainen vastaanottava, niin se toinen osapuoli, joka ymmärtäisi vaikka minunkin herkkyyttäni ja uskaltaisi pysähtyä ja kuunnella. Että mä uskaltaisin sanoa jotakin, jonkun sanan, joka voisi sitten olla semmoinen, joka paljastaisi aikuiselle, mistä on kyse. Mutta ei terveydenhoitajakaan, he oli aika etäisiä hahmoja, opettajatkin 90-luvulla, että ei ehkä, olisi pitänyt olla tarpeeksi empaattinen, että yksi hoitaja mulla oli ehkä 5-6 vuoden iässä aivan ihana hoitaja, joka ymmärsi mun herkkyyttä ja meillä oli sellainen yhteys ja mä oon niin kuin häntä muistellut sitten jälkikäteen tosi paljon, koska hän niin kuin sit tavallaan myöhemmin lohdutti mua sillä tavalla, että mun on ollut joskus semmoinen turvallinen aikuinen, joka on niin kuin nähnyt minusta sen hyvän jota ei sitten tuntunut enää sisällä, kun tämä ihminen oli tehnyt mulle pahoja asioita. Niin sitten tavallaan myös niistä hyvistä muistoista, mitä siellä varhaislapsuudessa oli, niin ne on myös kannatellut sitten tavallaan sen trauman jälkeisen ajan, jolloin en ole pystynyt puhumaan tunteistani kellekään, jakamaan niitä asioita, mutta olen yrittänyt niin muistaa sen niin kuin, valon tavallaan, mitä silloin aivan pienenä lapsena. Ja näistä asioista ei puhuttu silloin Suomessa. Ei Näitä asioita ei ollut olemassakaan. Ei ollut olemassakaan. Jos vien itseni 90-luvulle, niin ei. Siis ei, hyvänen aika sentään. Ei. Eli eikä varmaan näinä päivinä ehkä koulumaailmassa varmaan ihan osataan lapsista jo ihan niin kuin tarkkailla lapsia eri tavalla, että jos on mahdollisesti jotain siellä ja on, mutta ei silloin. Silloin oltiin aika tavalla vielä kouluissa massaa. Ei oltu yksilöitä, ei ainakaan isot luokat, paljon lapsia. Ja koska ei puhuttu, niin tätä ongelmaa ei ollut olemassakaan, vaikka olihan se siellä jossain. Ainahan se on ollut siellä. Kyllä, se on juuri näin. 80-luvulla se koulukiusaaminen oli ihan sama. Ei niin kuin 80-luvun alussa, niin ei semmoista edes, ei kukaan kiinnittänyt siihen huomiota eikä Se oli vaan, niin joo. kuin Niin. millään tavalla siitä. Sen mä muistan, että jossain vaiheessa, niin kun äiti kertoi, niin opettaja oli ollut äiti yhteydessä, että pitäisikö mut laittaa kuraattorille, että mikä on, kun on omissa maailmoissa, mutta ei silloin. Niin kuin, että onneksi minulla oli sitten sellaiset vanhemmat taas, jotka niin kuin varsinkin äiti niin ymmärsi, missä mennään. Mutta se, että tuommoinen koulukiusaaminen 80-luvulla, kun sitä ei huomioitu, niin mä voin kuvitella, että ei varmastikaan noinkin iso asia, että Mia on joutunut läpikäymään niin vielä 90-luvun alussa. Niin ei. Täällä Sope kirjoittaa, että olen samaa mieltä Mervin kanssa. Mia, olet todella rohkea ja iso kiitos, kun jaettelet tarinasi. No voi, ihana. Kiitos. Tämä kannustaa. Toivon sinulle kaikkea hyvää tulevaisuutta. Oi, ihana. Kiitoksia. Tämä lämmittää kovasti minua ja ihana olla täällä kertomassa ja toivon, että joku saa tästä jotakin itselleen ja sillä tavalla, että mä oon ehkä sitä tärkeintä asiaa, että koen, että voin itse auttaa nyt, kun en silloin pienenä pystynyt auttamaan tällä tavalla itseäni, niin jotenkin nyt kun on itse päässyt kohtaamaan surua, niin sitten sitä on mukava jakaa, koska tavallaan ilman näitä tarinoita niin ei kukaan tiedä, että näistä voi päästä eteenpäin. Että se on äärettömän tärkeää saada vertaistukea. Se on myös auttanut minua tässä matkan varrella, että olen saanut vertaistukea. Meidän pitää puhua näistä enemmän. Meidän täytyy puhua enemmän. Ja kyllähän näistä puhutaankin nyt, että onneksi puhutaan enemmän, mutta kyllä siellä vielä on häpeää. Kyllä siellä on vielä häpeää. Ja se, koska se, mitä meillä on tapahtunut menneisyydessä, niin se on se meidän identiteetti. Se on se identiteetti, mikä meillä on.
niin se häpeä on siellä. Ja kyllä mä ainakin niin kuin itsestäni huomaan, niin kuin mä tuossa aikaisemmin sanoinkin, että mulle on ollut niin kuin tosi iso kynnys lähteä puhumaan omasta lapsuudestani. En mielelläni ole puhunut äitistäni, että äitini on ollut hyvin sellainen mystinen hahmo. Kyllä. Mm. Täällä mä vähän luen tällä chatista, kun tänne on tullut pari. Täällä Ene kirjoittaa, että menetin 1 vuosi 8 kuukautta sitten äkillisesti pojan. Löysin hänet itse menehtyneenä, kun menin hänen luo sovitusti käymään äitienpäivän jälkeen. Tähän asti en ole hyväksynyt tätä, on jäänyt kova suru, ikävä ja kaipaus. En ole tottunut eikä hyväksynyt tätä tosiasiaa, että rakas poikani on poissa. On jäänyt myös kysymykset, miksi niin kävi. Ovat myös syyllisyyden tunteet, että en mennyt aikaisemmin, ehkä olisi saatu pelastettua poikani. Mm. Ja Sope täällä vielä jatkaa, että lapsen kuoleman jälkeen minulla oli tarve puhua ja puhua asiasta. Lääkärit tyrkyttivät lääkkeitä, mutta en hakenut niitä ikinä apteekista. Mielestäni yksi tärkeimmistä asioista, mitä tein, oli juuri puhuminen. Tapahtuneesta on jo yli 5 vuotta. Vieläkin on välillä tarve puhua tapahtuneesta. Et voimia sinulle. Mm. Mä oon huomannut tässä energiahoitajan työssä kanssa, mitä on, niin se kuunteleminen, mitä mäkin opetan mun oppilaille, se on tosi tärkeää, koska se on jo sitä energiahoitamisen työtä, se kuunteleminen. Et silloin kun joku saa kokea itsensä tulla kuulluksi, niin se on iso askel sillä tiellä. Mm. Ei tarvitse mitään vastauksia eikä mitään muuta, vaan kuuntele. Sinut nähdään. Mm. Sinut nähdään ja se, mitä sinulle on tapahtunut, on totta. Mm. Eli joo. Nämä on lapsen menettäminen. Siellä se syyllisyyden tunne siitä, että jos olisi mennyt aikaisemmin, että olisi saanut pelastettua. Meillä on niin paljon syyllisyyden tunnetta ihan kaikesta, mitä me tehdään elämässä. Ja syyllisyyden tunne on ihan normaali tunne. Se nousee. Se on normaali tunne. Se ottaa oman aikansa. Ei se ikuisesti kestä. Mutta lapsen menettäminen, ja tietysti kun menettää lapsen vielä niin, että jos lapsi on itse tehnyt päätöksen sen elämän päättämisen suhteen, niin kyllä se on vaikeasti hyväksyttävä asia. Kyllä. Eikä siitä tarvitse. Ja toinen, mitä mä haluan tuohon vielä lisätä, anteeksi Tiina, mä keskeytin sut, on mitä siihen on, että koskaan ei saa tuntea sitä, että jollakin tavalla päästävä sen yli, että siitä on selvittävä. Että se on jotain sellaista, joka täytyy käsitellä, niin kuin hyvin usein saattaa olla, että no vieläkö sä nyt ja vieläkö sä nyt. Että jos haluaa puhua asiasta vielä 5 vuoden päästä, 10 vuoden päästä, niin saa puhua asiasta. Ei se ole jotain sellaista, joka vaan niin kuin kuitataan pois ihan samalla tavalla kuin se mitä Mialle on tapahtunut. Niin ei näitä voi niin kuin kuitata vaan pois ja täytyy selvitä tai hyväksyä. Se on prosessi. Ehkä meillä, nyt jos puhutaan henkisyydestä vähän, niin se mikä henkisyydessä on mulle itselleni antanut perspektiiviä on nimenomaan se, että kun
hyväksyy sen, että kaikki kestää aikansa. Prosessit on prosessi, suru on prosessi, se kestää niin kauan kuin se kestää, sillä on oma, ihan niin kuin kaikilla, mitä meillä tapahtuu elämässä, avioero samalla tavalla, että sä heti siitä loikkaa uuteen parisuhteeseen, koska siellä saattaa olla hyvinkin paljon käsiteltävää. Se voi viedä vuosia. Ja ihmiset on hyvin yksilöllisiä näissäkin asioissa, eli me ei koskaan pitäisi tuntea syyllisyyttä siitä, että tuntee syyllisyyttä, tai tuntea syyllisyyttä siitä, että ei pysty hyväksymään, tai tuntee syyllisyyttä siitä, että tuntee surua, vaan se pitäisi antaa sen tulla sieltä, koska me taistelemme vastaan näitä isoja tunteita vastaan. Meillä on ihan niin kuin vastaan taistelu siellä, kun järki sanoo, että ei saa tuntea näin, ei nyt, ei nyt, ei nyt. Ja toinen puoli sanoo, että niin, mutta kun mä tunnen. Niitä pitäisi antaa vaan tulla. Koska näissäkään ei näissä ole mitään oikeaa eikä väärää. Se on juuri näin. Täällä vielä toi Marjatta oli aikaisemmin kysynyt, että oli varmaan mulle esitetty, että milloin essentiaalinen vapina ilmenee eniten itselläni, kun hermostun tai olen jännittynyt. Joo, essentiaalinen vapina, kun se on pikkuaivosairaus, niin se ei ole, kun välillä toiset sekoittaa sitä kahvikuppineuroosin tai muuta, sillä ei ole mitään merkitystä sillä, että essentiaalinen vapina, se on vapina, joka on koko aika. Joskus se on vaan vahvempana ja joskus se on vähän, ja erilaiset tunneheilahdukset sitä vahvistaa. Oli se ilo, suru, pettymys, viha tai mikä vaan, aina kun se tunne vähän sieltä heilahtaa, niin se vapina on kovempi ja se tekee sitten sitä omaa ongelmansa, kun kauppaakin menee, kun välillä on tosi vaikea maksaa esimerkiksi silloin aikoinaan vielä, kun ei ollut niinkään pankkikortteja, vaan sun piti kaivaa niitä kolikoita ja seteleitä niin, että sä sait annettua ne sille kassatädille tai sedälle, niin se oli tosi hankala. Et nyt se kortti onneksi on tullut vähän, että pystyy sillä tavalla helpommin hoitaa nekin asiat, mutta se ei ole millään tavalla niin kuin jännittämiseen eikä tämmöiseen kiinnittyvä, vaikka se onkin, kyllä tokihan se silloin vahvenee, mutta se on ihan, että sitä ei pysty millään tavalla kontrolloimaan itse, että välillä se on, ja mä ainakin naisena olen huomannut, että hormonit on kanssa sellaiset, jotka hyvin vahvasti siihen vaikuttaa, että me jokainen tiedetään, että välillä meillä on vähän huonompia päiviä ja välillä on vähän pinnakireellä, niin silloin myös se vapinakin on sitten kovempaa. Tietää, että okei, että tänään ei lähdetä esimerkiksi mihinkään julkiseen paikkaan, kun taas ihmiset katsoo siihen malliin, että sillä on kauhean kankkunen pää. Sitä se yleensä on. Mutta tämmöistä. Meillä on ilta vierähtänyt tässä. Joo. Tässä tosi, siis niin iso kiitos Mialle, kun sä lähdit avautumaan ja olet rohkea nainen, upea. Kiitos, tässä on ihan mukava olla nyt, että pääsee vihdoinkin jakamaan asioita. Se on mukavaa. Kyllä, ja samoin Mervi ja me kaikki. Mä haluaisin tähän ihan loppuun mun hyvän ystävän Hanna Ekolan runon sanoa, kun mun mielestä se sopii tähän niin hirveän hyvin. Mä en ole hirveän runoihminen, mutta tähän se sopii. Tämä on Hanna Ekolan kirjasta Sanoja valoksi ja voimaksi. Ja tämä on semmoinen, mikä on hirveästi näkynyt tuolla sosiaalisessa mediassa, tämä Hannan runo, mutta välillä se on vähän väärin siellä, niin tässä on se oikea muoto siitä. On mahdotonta sanoa, mikä on kenellekin sopivasti. Se, mikä toiselle on vähän, voikin toiselle olla liikaa. Jaksamme eri asioita ja eri määrän. Voimat riippuvat niin monesta tekijästä. Toiselle sama asia on alku, toiselle viimeinen pisara, jonka myötä malja läikkyy yli. Näinkö vähästä, ajattelee joku, mutta mistä hän tietää, miten paljon maljassa jo oli. Kiitos.
Kiitos Mia. Kiitos. Kiitos teille, Ja Mervi ja kiitos Tiina. Tiina. Ja kiitos teille, kun olitte mukana. Täällä on vielä laitettu chattiin, Tiina on laittanut, että kiitos jokaisella, kun puhutte näitä tärkeistä asioista. TRE on itselle jossain määrin tuttu, mutta olisin halunnut kysyä Mialta TREestä, että onko se, että se on tai on ollut toimiva keino trauman käsittelyssä. Oletko saanut siihen apua ohjaajalta vai tehnyt sitä itse? Loistava kysymys. Olen kokenut, että se on ollut minulle todella tärkeä keino purkaa traumaa kehosta. Ja olen tavallaan alkuun pelännyt sitä, mutta ja ehkä minun terapeuttinikin oli silloin alkuun huolissaan, kun se alkoi heti periaatteessa tulemaan se tarina ulos kehosta, kun se tarinakin tuli. Että jos niin kuin liian nopeassa tahdissa, mähän tärisin ihan hulluna jossain kohtaa yötä myöten ja unirytmi oli mitä oli. Mutta mä uskalsin luottaa siihen, koska mä aina olen pitänyt niin kuin ohjenuorana mun mummoni jotenkin semmoista viisautta, että keho on se viisain osa meissä. Että se kertoo sen niin kuin tavallaan totuuden. Että kehoon luottamalla niin mä oon kyllä selvinnyt näistä asioista. Että jos se tarina alkoi samaan aikaan, niin mun pitää kuunnella sitä ja mä menen sen mukana, mihin se johtaa. Että se lähti itsestään tulemaan, niin en mä sitten osannut enää pelätä. Toki jossain kohtaa se alkoi muuttua niin isoksi se tarina, että se niin kuin vaikutti ihan elämäänkin enemmänkin. Niin siinä vaiheessa mä kävin myös sitten ihan ohjatun kurssin tähän asiaan. Sitten mä sain itselleni siitä sitten rauhan, että mä voin ihan rauhassa, mä voin ohjata tätä tarinaa itse. Ja että tavallaan ei tarvitse sen mukana niin sanotusti mennä, vaan mä itse olen siinä ohjauksissa. Niin se on kyllä auttanut valtavasti. Et suosittelen mitä lämpimämmin. Kiitos. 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 Katja laittaa tälle lämmin kiitos ja Ene laittoi, että kiitos teille kaikille. Sain uusia ajatuksia ja mietteitä, myös lohtua. Toivoa tulevaan, että kaikesta voi selviytyä. Kyllä, Ihanaa. kiitos. Ja Se oli tarkoitus. Lina laittoi kiitos ja Marilta on tullut kiitos hurjan paljon. Olette tosi rohkeita, inspiroivia. Erityiskiitos Mialle vielä. Kaikkea hyvää. Ja Tiina laittaa, että kiitos Mia, sydän täällä. Ja Marjatalta, että tällaisissa kokouksissa digipeikko rulaa. Ihanaa. Kiitoksia kaikille. Kyllä. Olitte mukana. Kiitos kaikille ihanasti, kun olitte todellakin mukana tässä meidän illassa. Ja katsotaan taas, mitä seuraavaksi mietitään teidän päämenoksi sitten seuraavaa aihetta. Ja jos haluatte, että vaikka Mia tulee vielä toisenkin kerran juttelemaan, niin lämpimästi Mia tervetuloa, jos vaan. Kiitos. Aivan mielelläni tulee kyllä. Kiva. Kiitoksia. Kiitos paljon. Me vielä tähän, älä Mia häviä mihinkään, niin me muuten tässä lopetellaan. Kiitos kaikille ja oikein ihanaa jatkoa jokaiselle. Minä se sano iltaa, mutta katsotte tätä sitten kun katsotte, niin jää vuotta. Kyllä. Hei hei. Hei hei.